Oikein hyvää iltapäivää, yötä, aamua, päivää, YouTubelaiset. Joo, mulla olisi kerrottavaa, kun mä viime pölinään saunassa kerroin siitä, että mä teen täällä huoneessa muutosta. Eli täällä makuuhuoneessa, missä me nyt ollaan, on tapahtunut muutosta kyllä jonkun verran, mutta se on edelleenkin kesken. Johtuen siitä, että mun kroppa sanoo sille projektille kovasti vastaan. Ensiksi oli se selkäjumi, mistä mä luulin, että mä sain sydärin. Mä soitin ambulanssin. Ambulanssimiehet tuli, tutki, kaikki olikin ok, hyvä vaan. Se oli pelkästään lihaskramppia ja selkäjumia, mihin mä sain sitten lääkityksen ambulanssimiehiltä suoraan. Se laitettiin niin kuin lihakseen semmoinen relaksantti. No, ei mitään, siitä mentiin vähän eteenpäin, niin auta armias, mikä tulikaan sitten. Kihti vasempaa jalkaa. Kyllä, ehdottomasti, totta kai minulle, jolla on tällä hetkellä kämppä täysin sekasin. Ja nyt mä olen noin viikon siitä kärsinyt, no ehkä jo melkein kauemminkin. Nimittäin se tuli silleen niin kuin pikkuhiljaa ja sitten se 1-2 pamahti kunnolla. Mutta nyt on kihti vasemmassa nilkassa ja se on todella kipeä. Mutta mä oon tosiaan niin, mä sanoin, että mä oon noin viikon kärsinyt siitä. Ja kaikki sanoi, että mun pitäisi käydä lekurisynä muuta, mutta mä joudun niille vastaamaan, että mä menisin sinne lekuriin kyllä, mutta kun mä en pääse noita rappusia liikkumaan tällä jalalla, koska tämä jalka ei anna periksi. Siinä on myös samalla sitten myöskin jonkunnäköinen lihas, tämmöinen jumitus, koska mulla on koko jalka tavallaan puujalkana, eli se ei suostu kääntymään, polvi ei käänny ja se painaa täysillä jalkapohjaa maahan. Et se on myös jännittyneenä tavallaan niin kuin koko jalka ja mä oon siinä mielessä niin kuin ihan what? Mä en pysty, siis niin kuin se ei toimi. No okei, tänä aamuna sitten se on vähäsen siitä rauhoittunut, että mä oon päässyt liikkumaan. Mä menin sitten katsomaan lääkekaappiin. Ja no joo, sanotaan ensiksi. Mä oon syönyt nyt, mä löysin, multa loppu ipumaksit. Ja ipumaksi on ollut aika semmoinen, että se on vähän auttanut. Että mä oon pystynyt nimenomaan niin kuin menee vessaan sängystä ja tulla tähän tietokoneelle, missä mä nyt oon tietokonepöydällä. Mut joo, ipumaksi on syönyt ja sit mä oon syönyt näitä, nää on Paramax Forte tonnisia, tämmösiä. Ja nää ei oo vatsalle hyvä. Ja sitten eilen mä löysin sirdulaksia, toi on niinku väärä, mikä on semmonen lihasrelaksantti, mikä ilmeisesti sit auttoi siihen, että mulla oli nyt tänään sellainen toi jalka nyt aamulla, kun mä heräsin, että mä pystyin liikkumaan. Ja joo, siis mä olen viikon kärsinyt tästä kihdistä. Ja mitä mä löysin sieltä ylimmältä hyllyltä, missä mä pidän lääkkeitä? Totta kai Indomentin lääkitystä tai lääkettä. Ja tämä on kihtiin annettu mulle joskus vuoden alussa. Ja mulla ei ollut minkäännäköistä muistikuvaa, että mä olen näitä saanut. Tää on melkein täysinäinen tää puteli. Siis täällä on ihan reilusti, missä se kamera tässä on. Täällä on todella reilusti näitä ja mä otin nyt aamulla sit yhden tällaisen näin innoissani ja mä oikein tunsin, kun tuolla jalassa alkoi niin sanotusti kuplimaan. Mut se ei ollut kipeätä kuplintaa, vaan semmoista niin kuin vapauttavaa. Esimerkiksi mä pystyn nyt liikuttaa varpaita, mitä mä en pystynyt tekemään pari päivää. Mulla olisi ollut siellä koko ajan tää lääke. Mitä mä nyt, jos mä olisin mennyt lekuriikin jotenkin, olisin päässyt sinne, niin ne olisi mulle määränneet varmaankin tätä. Ja niin. Miksi mä tätä sit tutkinut silloin vielä, kun mä pystyin liikkumaan? Mä en mennyt sinne katsoa sinne perälle, kun mulla on melko ylhäällä nämä lääkkeet ihan turvallisuussyistä, niin sitten kun se kihti on, niin sinne ylös ei pääse. Ja mulla olisi ollut koko ajan. Mä en olisi kärsinyt viikkoa. Mutta eikö se niin mene, että tyhmästä päästä kärsii koko ruumis vai jotenkin näin. Ja nyt se on tässä.
Ja tämä ihan oikeasti teho. Mä otin tällaisen näin ja siitä meni joku 5 minuuttia, niin mä rupesin tuntea sitä kuplintaa siellä niin kuin ihon sisällä tai nilkassa. Ja tota noin, niin varpaat vapautui yksitellen silleen, että rupesi liikkumaan. Se oli aika jännää. Mutta niin kuin, nyt turvotus on laskenut jonkun verran, mutta on se vieläkin tosi paha. Mä sain sukan jalkaa, mikä on aika paljon niin kuin plussaa tuohon hommaan. Joo, mulla on nyt lääkitys. Ja mä veikkaan, että nyt kun on perjantai, niin viikonlopusta ei tule helvettiä, mitä mä vähän pelkäsin, että siitä tulee helvettiä, koska silloin varsinkaan ei ole lekurit auki ja lääkettä ei sit saisi, mutta siinä sitä nyt sit on. Joo, ehkä mä jossain vaiheessa pystyn taas jatkaa tätä muutostyötä täällä. Et mä oon nyt edistynyt kyllä tosi paljon, että mä oon saanut hyllyt oikeaan paikkaan ja pöydän ja näin poispäin. Mä en näytä sitä vielä, koska mä haluan näyttää sen sitten, kun se on niin kuin ready tämä koko höskä, niin sitten näette tämän jutun. Ja mä muuten kuvaan tätä nyt Huawei MediaPad M30 Litellä. Mun äiti tilasi itselleen tämän mun suosituksesta, kun tämä oli edullinen Elisalle ja kun sen iPad alkoi näyttää vanhuuden merkkejä kanssa silloin iPad Air 2. Mutta anyways, se ei sitten tykännytkään tästä. Tässä on tämä kosketusherkkyys sen verran huono, että se ei niinku tykännyt siitä sit ollenkaan. Niin se sitten sanoi mulle, että minun pitää maksaa tämä ja minä otan tämän, koska minä Selle tätä ehdotin. Ja no okei, nyt mulla on sitten kaksi Android-tablettia, yksi, kaksi. Kyllä tämä on ihan hyvä. Tässä on itse asiassa parempi kamera kuin tuossa mun Asuksessa. Ja sitten on paremmat kaiuttimet, mutta siis prosessori on ja muisti ja kaikki. Tässä on 3 gigaa, Asuksessa 4 ja sen ero, tai sen huomaa kyllä. Ja sitten muutenkin Arduino taitaa olla uudempi GPU tuossa Asuksessa ja silleen. Mutta anyways, tämä on hyvä vehje. Tuossa näkyy vähän esimakua, mitä täällä on. Eikö se ole kiva, että siellä ne roikkuu kuin rotat konsana. Mutta joo. Ei tässä muuta, tämmönen kihtipäivitys. Voi että, mä oon siis ihan oikeasti, siis mä oon ollut pari päivää, varsinkin eilen oli yhtä helvettiä. Ja mulla olisi ollut se apu koko ajan tuolla noin. Ihan järkyttävää. Näitä voi ottaa 3 päivässä ja mä oon nyt yhden ottanut ja mä varmaan odotan vielä pari tuntia, että mä saan tämmöisen. Kello on nyt tulos 8 ja mä 5 aikoihin, tai 6 aikoihin otin tämän. Kyllä mä vielä odotan tunnin pari ennen kuin mä otan uutta. Joo, tämmöistä. Täältä tähän.